Morjesta vaan kaikille oikein hyvää maanantai-huomenta. Luukku numero 23 ja pakkakalenteri hämöttää loppuaan. Tota noin. Mietiskelin tossa, että pitäisköhän meidän tommosen 400 pointsin sijasta nyt sitten kokeilla tollasta, mikäs pakka se nyt oli, no ei se nyt tossa näy, tai jos näkyy, niin en vaan sitä huomannu. EA:n omaa luukkua ei saada avattua, mutta jos kokeillaan vaikka tämmönen näin tosta avata, kaiken järjen mukaan pitäisi pystyä avaamaan, ja pystytäänkin. Ja Jakob Markström. Anissimovi, Bäkkesi, Matt Calvert, okei. Okay. No, näistä nyt ei sinänsä kyllä kauheita väliä periaatteessa ole, että ketä tästä otetaan, niin otetaan vaikka Anissimovi entisenä Havoksin miehenä ja sitten toi Markströmi. Siitäkin hän olisi ollut tommonen spessulappu, mutta ei sen niin väliä, eli jos Petterssoni, Ryan Getzlaff, Josh Morrissey ja Wayne Simmons. Okei. Okay. Kyllä, me otetaan tosta Elias Pettersson ja sitten otetaan vaikka Simo. Näin. Sitten Goligoski, Jack Bogosian, John Marino ja Demko, okei. Okay. Mikäslainen pelimies toi Marino on? No, vedot ei oo häppöset. Tätä on vaikka se kuitenkin. Otetaan nyt toi Demkokin. Ja sitten viimeinen kierros. Nyt jotain järkevää. Please. Ei oo pakko. Ryan O'Reilly ja Coasty. No mitähän mä nyt näistä sitten niin otettais. Valinnat ei kyllä tällä kertaa kauheen häppösiä ollu, mutta tuota, niin no Coastillakaan me ei periaatteessa kyllä tehtäis mitään. Ryan O'Reilly muistaakseni ollaan kyllä saatu jossain aikaisemmassa jaksossa. Oikeastaan me ei tehdä näistä kellään yhtään mitään, koska kukaan näistä ei tiimiin mahdu. Otetaan vaikka Ryan O'Reilly ja Coasty siitä. Harmi sinänsä. Eli toi Elias Pettersson, katsotaan, jos me saatais se tonne jollain ilveellä tiimiin nyt sitten mahtumaan. En kyllä tiedä, aika tiukkaa tekee voi olla kyllä, että ei saada sitäkään sinne. Eikä tota Marinookaan ei saada, koska meillä on niitä Burnsia ja Erik Karlsson. Voi. Tää oli vähän tai ei vähän, vaan aika pirunkehno paketti. Odotin kyllä, että se olisi ollut pikkuisen parempi, mutta kun se ei ollut, niin se ei ollut. Ja sille nyt ei maha yhtään mitään sitten. Toivotaan, että huomenna olisi tuuri kohdallaan. Katsotaan nyt vielä, että saataisiko me se Pettersson jotenkin sinne sitten. Ihan väärin paikkoihin menen taas. Saataisiko me sen jotenkin mahtumaan. Periaatteessahan saatais tuohon Nyqvistin paikalle, mutta jotenkin musta tuntuu, että pidetään mieluummin toi Nyqvist ihan jo ton nopeuden takia. Petterssonin normikortti on sen verran kyllä hitaampi, että ei me sitä sinne laiteta. Muokataas tästä nytten sen verran, että laitetaan se Price sinne kakkosmaalivahdiksi, niin kuin oli aikaisemmin puhetta, ja sitten
otetaan tuo datsukki tuosta pois ja heitetään sinne nyt sitten tuo kumpi me nyt laitetaan, Monaha, niin Ryan O'Reilly, niin periaatteessa Petterssonikin, mutta ai niin, 7-4 aloitukset ei kyllä viittisi ihan niin kehnoa sälliä sinne heittää, no 8-3 Ryan O'Reillylla olisi kyllä hyvät nuo aloitukset, joten tehdäänpä silleen, että otetaan tuo Ryan O'Reilly tuohon. Ryan O'Reilly siihen ja vähän muokkaillaan tosta noin Lindeni siihen ja tuosta noin ja nyt se on sitten aika lailla siinä. Täytyy vaan toivoa, että jotain vielä saataisiin sitten siinä vikassa tota niin luukussa, jos nyt jotain pitäisi toivoa, niin ehkä mahdollisesti joku parempi tuohon Nyqvistin paikalle tai sitten Ryan O'Reillyn paikalle. Pakkiosasto mun mielestä on sen verran hyvä, että sinne nyt ei ihan välttämättä kyllä tarvis yhtään mitään, eikä oikeastaan maalivahtiosastollekaan. Joo, pitäisi vielä tota 50 pelaajaa, tai saisihan me sen heti, mulla olisi tuolla avaamattomissa paketeissa sen verran noita äijiä, että sieltä saata 50 kultakorttia, sit sen heittää tohon, niin tota saa tehtyä tän Patrick Kanein, ja silloin kun tää 90 Prime Time tuli, niin mähän ostin se heti, ja tota no nythän siitä saisi hyvät rahat, mutta katsotaan ihan huviksi, että mitä se maksaisi. No ei niitä ole yhtään nyt marketissa, mutta siis niitä myytiin johonkin 400-500 tonniin. Mut mä sen uhraan tohon ihan vaan sen takia, koska mä niin haluan ton 95 Patrick Kanein, niin kun sitä ei kummiskaan saa tota, sillä 400-500 tonnilla tuolta marketista ostettua, mun mielestä se hinta oli jotain melkein miljoonan. Käydään huviksen kattoa. Todella tyyris kortti oli, jos meinais ostaa. No siinä on yksi ainoa kappale. 1,149,950. Että kyllä se tehtävä on setin kautta untradeable-versiona, niin sen sitten joskus saa. Ja päivittäispalkinto on saatavilla, avataan se vielä tähän loppuun ja sitten tämä video on tässä. Täältähän nyt ei mitään tule, ehkä maksi yksi kultakortti voi tulla, mutta tällä kertaa ei tule sitäkään. No, 600 kolikkoa. Jees, eipä siinä. Kiitos kun kattelit videon ja me nähdään huomenna viimeisen luukun parissa. Morjens.